Ihan varma, että osuu. Tasainen pieni pörinä vaan käy, kun menee yli. Wow! Pauhua! Älyttömästi ollut väliä. Hyvä jätkät. Hankala kun enää yhtä, että mitä? Mitä tapaa? Sipposta päähän. Kimpaalia vielä ostaa. On mulla. Aa, on tehnyt. Täh?
tehnytkin yhteisen kanssa niin. Tervasta. Mitkä sä liittu vaan? Oi, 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 oi. Yes, se kävi hienosti.